Se on moro. No, tämä videoaiheenahan tietenkin on penkitykset. Penkitellään muutama auto. Tuossa sopivan lauhakeli sattui, niin penkiteltiin Volvo. No, te näette, mitä sille tapahtuu tällä videolla. Ja sitten myös penkitettiin tuo takana oleva Volkswageni. Ja näette, minkälainen se oli. Mutta en mä varmaan muuta sen pitemmittä puheitta, niin mennään ensi kärkeen Volvoon kimppuun, kun se penkitettiin ensimmäisen. Volvon kanssa Dynoosa, niin otetaan yksi veto tuota niin. No niin, Volvo olisi säädetty. Tehuahan siihen tuli valtavasti lisää. Lisää eiliskertaan. Mutta ihan minkä massiivisia eroja ei tuolla seoksessa tuu tehoon nähden, vaikka olisi vähän paksummallakin, niin ei se silti paljon parane. Mutta kyllä tämä nyt alkaa olemaan melkein 207 heppaa ja melkein 245 vääntyä, niin kyllä tuolla nyt jossakin kyläralleissa jo pystyy ajelemaan. Kyllä se ihan hyvä meille on toistaiseksi ainakin. Vaikuttiko ne suuttimet vähän ja sitten se pakosarjan lyhennys. Tämä melkein kahtua vanhasta lapusta, että paljonko oli eilisellä kerralla tehua. Vähän tuo huomattava parannus kuitenkin. No niin, no pahoittelut tuo Volvon penkitysvideo nyt jäi vähän huonoksi, kun mikrofoni jäi kotiin. Ja no, ehkä se jopa saattaa onnistua osittain puhelimella kuvattua pari pätkää siitä, mutta niin. Mut joo. Mennäänpä sitten kuplakaspenkkiä kohti seuraavaksi, niin katsotaan mitä se sylykäsee rullaan. Volvohan toki joo parani ihan yllättävän paljon, 14 heppaa kun asia tuli lisää, että se kuitenkin jotakin vaikutti. Pakoputki ja suuttimet, mutta se ei nyt varmaan saa ajaa semmoseksi. Mutta mennäänpä nyt kuplahommiin.
tuolla toisella vejolla parani selkeästi vääntöjä hevosta. No otetaan vielä 3. veto, että jääkö se jo samaa, ettei tule muutoksia. Katsotaan sitten, voiko sitä virittää enemmän. No niin, kylläpä sitä ei varmaan tarvitse enempi säätää. Näyttäisi aika hyvältä tuo vekotin. Ei mitään. Joo, mulla viimeisellä vejolla näköjään lensi lambda pois, mutta no. Eipä se väliä. 2. vejolaan tuo näytti olevan. Kärsisi olla ehkä vähän paksummalla tuossa 6,5 tonnin tienoilla. En tiedä. Muuten se sitten menee aika hienosti seos tuolla. Ehkä jos talvella ajaa, niin vois pikkusen rikastaa. Toki siihen tulee vielä se ilman jarruti, että se rikastaa sitä, niin mä luulen, että se on viimeisen päälle hyvä. Elikkä avataanpa tuosta nyt tuommoinen näkymä. Elikkä kyllä siinä niinkö on vetoja. On makiasti vetua. Pitäisi olla aika hyvä. No kotona 1/10 heppaa parempi, mutta kyllä tämäkin aika hyvä on. Ei kai sille auta sen kummempia tehdä. Tulipa nyt katsottua, että minkälainen se nojakkiseltään on. Mä en tiedä, että se on pengitetty aikaisemmin, mutta muualla niin tietää nyt ainakin mitä tässä näyttää, niin kyllä tuo välttää. Ei muuta kuin auto irti penkistä. No niin, sepä tuli auto penkiteltyä siinä. Kyllä ne osoittautui ihan kohtuu peleiksi. Kyllä niillä pystyy aivan hyvin lähtee täräytteleen kisoihin. Seuraavaksi meillä olisikin työalle. Pitäisi ottaa tuo selän takana oleva auto, tämä komia höylä. Pitäisi niin laittaa se talvimestaruuteen timmihin. Renkaat ehkä saattaa hyvällä tuurilla mahtua pyöriin. Pitää vähän kahtua niitä. Ja perästä pitää vähän säädellä kulumia. Ainakin pitkällä silmällä sitten vaihelaatikko vaihtaa. Ja jotakin pikkujuttuja. Ja siihen tulee apuvoimiakin tulee siihen hommaan, niin ei tarvitse yksin ihan kaikkia ruuata. Mut en mä tiedä. Ei tälle videolle varmaan tämä enempi.
Volvon kuvaus nyt meni vähän penkissä huonosti. Jos muutenkin penkkihommissa olisi hyvä, kun olisi joku erillinen kuvaaja, niin olisi vähän helpompaa. Tai sitten pitäisi jonkun muu säätää vehkeitä ja sitten itse vaan kuvaa sitä toimintaa. Mutta niin, kun koettaa tehdä molempia yhtä aikaa, niin välillä niistä ei tule niin hyviä ja sitten ei välttämättä on mahdollista kuvatakaan joka tilannetta, kun ei kädet riitä samalla, kun pitää montaa työkalua ja kaikkia. Jos ei sitten laita ohtakameraa käyttöön välillä, mutta ei sitä on harvemmin mukaan. Mutta en tiedä. Katsotaan seuraavalla videolla taas jotakin. Se on moro.